siellä oli paljon uusia, tai tehtiin paljon uusia ystäviä ja kaikki jotenkin avarisi mun näkemystä niin kuin suomalaisesta musiikista. Mutta tehtiin myös paljon uutta musiikkia. Vedetäänkö jotain vain elämän kamaa? Mä oon samaa mieltä, mä oon samaa mieltä. Pitäisikö luoma päättää? Kai mut on luotu lentämään, niin paljon tehtävää, ettei pysty paikallaan. Tie kutsuu, mun on mentävä, mä oon saanut tämän ristiin rastiin. 60 000 kisaa vuoteen, joka on joutunut niissaan vuoteen. Paljon päästy ikään nuoreen, mutta kun koulussa naurettiin, olin toisenlainen kuin kaikki muu. Tekoja biitä kun laulettiin, tiedettiin ettei ilman kaikki tuu. Ei siitä salaa, täällä teillä loppuu maa. Ei tarvii miettiä kukakaan, aina kutsin kengät on. Tiedä näitä kenkiä, wow, wow.